hautaisin liekkinälle hauttaisin. Utuna ulos menisin savuna pihalle saisin kipunoinakin jättäisin liekkinälle hauttaisin. Virren viereen menisin suukostellen sun eteen kipunoinakin jättäisin liekkinälle hauttaisin. Kylmiä kättä katseaisin paikkois kärmekämmenellä kylmiä suuta sutkajaisin paikkois survaa sun edessä. Kylmää kaulaahan kaapuisin paikkois kalmaa kaulaaluilla kylmää viereen viiruisin paikkois vierus vertaa täynnä. Hei ystävät, me ollaan Kardemimmit. Hello friends, we are Kardemimmit. Me ollaan julkaisemassa meidän 4. albumia nimeltään Onni alkukesästä ja me tarvittais teidän apua siinä. We are releasing our 4th album called Onni Happiness in the beginning of this summer and we need your help to fund it. Jos me saadaan tarpeeksi rahaa, me tehdään myös musiikkivideo. If we get enough funds, we will also make a music video. Kiitos! Thank you! Vaan ei ole kullallani, ei oo suuden veressä. Kädet kärmeen taalissa, kaulaa kalman tarttumissa.